hirveä hammaton läski on täällä. En maista, mutta sanon tämmöstä Häribön chamällis ja minis. Elikkä nämä on tällaisia marssimällejä Haribolta, joten kokeillaanpas millaisia nämä ovat. Oiko tulee hyvä tuoksu. Otetaanpa sieltä. Mä en ole eri värisiä, mutta nämä tuskin on eri makua. Ainakaan hirveästi, varmaan vaan elintarvikeen väriä pistetty, mutta maistetaan. Nämä on oikein herkullisia ja makeita. Sadassa rammassa on 333 kilokaloria. Näinhän saa oikein hyvin pidettyä muodot kummassa. Okei. Ja hyviä marsimällejä. Arvonnaksi voisi antaa 4/5. Oikein miellyttävää oli noita maistella. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni kylpälön lonkero. Tekipä se hypö. Nonni, kosketelkaa toisianne. Se on morjes.